Mikä tekee rapalasta niin erikoislaatuisen, jokaiseen kalastustyyliin sopivan ja niin tehokkaan? Järvet, joet ja meri ovat täynnä syöttikalaa. Mikä saa petokalan valitsemaan juuri yhden niin monien joukosta? Mikä tekee tuon yhden niin vastustamattomaksi? Syrjäseutujen asukkaalle, joka taisteli sodan repimässä Suomessa pitääkseen hengissä suuren perheensä, vastauksen löytäminen oli elintärkeää. Tarpeen synnyttämä kärsivällisyys ja erämiehen tarkka silmä auttoivat Lauri Rapalaa kehittämään juuri sen värisevän haavoitetun liikkeen, jota petokala ei voinut vastustaa. Ja hänen vanhan maailman kätevyytensä muutti tämän liikkeen ainutlaatuiseksi uistimeksi, joka oli juuri oikeisiin mittasuhteisiin veistetty, käsin viimeistelty, altaassa koe uitettu, täydellisesti tasapainotettu, kerta kaikkiaan vastustamaton Rapala. Tämä Rapala Original, balsapuinen vaappu, josta kaikki alkoi, on edelleenkin Rapalan eniten myyty ja kaikkein monipuolisin uisti. Sillä voit kalastaa ainakin 6 eri tavalla. Jos kalastat pinnalla, sido vaappu ohueen siimaan. Heitä veteen, anna kellua hetken verran ja aloita kelaus pienin nykäyksen. Pysäytä ja nykäise. Pysäytä ja nykäise. Temput tietävä kalamies lisää hieman vauhtia, kun vaappu tulee kalaisan alueen äärelle. Matalassa seisovassa vedessä, missä kalat lepäilevät, tällainen nykivä pintaveto haavoitetulla syöttikalalla antaa erityisen hyvän saaliin. Rapala Original on tehokas myös pinnan alla. Matalassa kelaat hitaasti ja ilman keskeytyksiä. Pidät vaapun kokonaan vedessä, etkä anna sen nousta pintaan. Varsinkin varhain aamulla se on houkuttelevimmillaan. Huolimatta siitä, kuinka syvällä isot kalat uivat, eivät ne voi olla huomaamatta Rapalaa. Hieman syvemmällä kalastaminen on helppoa kelluvalla vaapulla, mutta päästäksesi 1-2 metrin syvyyteen käytä painoa. Se puristaan kiinni siimaan noin 15 sentin päähän uistimesta. Tämä sallii vaapun uivan Rapalan vapaalla luonnollisella tavalla. Vetokalastuksessa paino asetetaan kauemmaksi eteen, noin 50 senttimetrin päähän vaapusta. Jos haluat vielä syvemmälle, lisäät vain enemmän painoja. Tällöin kiinnitetään paino vähintään 60 senttimetrin päähän tuosta täydellisesti tasapainotetusta vaapusta. Pohjan tuntumassa kalastettaessa käytetään seuraavaa vanhaa konstia. Paino kiinnitetään siimalla kolmileikariin, jolloin voidaan säädellä uintisyvyyttä ja pohjapomppujen pituutta. Ja todella syvällä kalastettaessa käytetään syvätakilaa. Kelluvan uistimen uintiliike on houkutteleva hitaassa tai nopeassa vauhdissa, jopa veneen kääntyessä. Kaikkien Rapala-uistinten teho piilee niiden luonnollisessa uintiliikkeessä, joka on käsityönä viimeistetty ja vesialtaassa testattu. Tavallinen solmu ja perukkerin käyttö voivat häiritä tätä tarkkaa tasapainoa. Jotta käytettäisiin täysin hyväksi alkuperäisen kelluvan Rapalan tai minkä hyvänsä Rapalan uistimen ominaisuudet, sidotaan uistin suoraan siimaan helpolla ja varmalla Rapala-solmulla. Ensin tehdään löysä solmu noin 10 sentin päähän siiman päästä. Siiman pää pujotetaan uistimen renkaan läpi, viedään takaisin löysän solmun läpi.
Kierretään 3 siiman ympäri. Viedään jälleen solmun läpi. Ja vielä kerran takaisin taaemman solmun läpi. Kostutetaan, vedetään kireälle ja leikataan ylimääräinen osa pois. Se on erittäin varma solmu hyvin epävarmassa ympäristössä. Lauri Rapalan puoli vuosisataa sitten suunnittelema Rapala Original on edelleenkin hyvin suosittu kaikkialla, missä kalamiehet mielivät isoja kaloja. Sen lisäksi on myöhemmin syntynyt jatkuvasti kasvava valikoima Rapala-uistimia. Kaikki suunniteltu urheilu kalastajien tarpeita varten, erilaisiin olosuhteisiin ja erilaisille kaloille. Kun kylmä ilmavirtaus lähestyy nopeasti, kun näkyvyys veden alla on huono, kun olosuhteet ovat kaikin puolin vaikeat ja kun tarvitaan jotain erikoista kiinnittämään kalan huomioon, suosittelemme jatkorapalaa. Sama tekniikka, joka teki kellovasta vaapusta tehokkaan, saa petokalan kiinnostumaan jatkorapalasta ja sen lisäliikkeestä. Jotta voitaisiin kalastaa eri syvyyksissä ilman, että vaihdetaan vapaa tai kelaa, Rapala on suunnitellut countdown. Tämän uistimen ylimääräinen paino mahdollistaa tarkat heitot, mutta todellinen hyöty on sen uppoamisnopeudessa. Countdown uppoaa 30 senttimetriä sekunnissa. Kun uistin koskettaa veden pintaa, annetaan sen upota ja aloitetaan laskeminen. 1001, 1002, 1003 ja niin edelleen. Jos halutaan kalastaa 2 metrin syvyydessä, lasketaan 6 ja aloitetaan kelaus. Ovatko kalat aivan pohjassa? Heitetään ja lasketaan. Kun uistin tapaa pohjan, täytyy vain muistaa laskennan pituus. Seuraavalla heitolla aloitetaan kelaus 1 tai 2 lukua edellistä aikaisemmin, ja silloin Rapala countdown ui juuri pohjan yläpuolella. Muuttamalla kelausnopeutta tai laskemalla ja nostamalla vavan päätä voidaan houkutella kala nousemaan uistimen alapuolelta. Countdown on erittäin tehokas, kun uistellaan kuhaa, ahventa, haukea tai taimenta. Alkuperäinen kelluva jatko, vaappu ja countdown ovat kaikki kalaa narraavia, loukkaantuneen syöttikalan jäljitelmiä. Mutta tavallinen syöttikala ei kuitenkaan kuulu jokaisen petokalan ruokalistaan. Monet syövät muita herkkuja, ja tätä silmällä pitäen Rapala on lisännyt joitakin mielenkiintoisia ja tehokkaita uistimia lisäämään kalojen ruokahalua. Fat Wrap jäljittelee luonnollisia syöttejä, kuten rapujen ja pikkukalojen liikkeitä. Se on kelluva uistin, jota saatavissa 2 eri mallia. Syvälle sukeltava Fat Wrap on helppo ohjata aina 4,5 metrin syvyyteen asti, ja se on erinomainen kivikoissa ja pohjakalastuksessa. Kala tarttuu siihen myös silloin, kun se myötäilee uppotukkien pintaa. Syvälle sukeltava Fat Wrap on ihanteellinen myös ruohikko- ja kaislikkopaikoissa. Rapalat jäljittelevät myös muita petokalojen herkkuja. Yksi tällainen on Shad Wrap, jonka muoto ja liike muistuttavat leveämmän profiilin syöttikaloja, kuten särkeä. Shad Wrapilla voit kokea monta kovaa taistelua yöllä tai päivällä. Shad Wrap ja kaikuluotain ovat oivallinen pari. Kun kaiku näyttää vedenalaisen esteen tai syvänteen, tai kun näyttöön ilmestyy kala, valikoidaan Shad Wrap, joka ui saalin luo. Se vetää täysin vertoja kelluvalle ja uppoavalle rapalalle, jotka myös ovat mielivieheitä menestyksellisen yökalastajan uistin valikoimassa. Shad Wrapia on saatavissa 5 koossa. Pienestä 1-2 metrin syvyydessä uivasta aina suureen 5,5 metrin syvyydessä uivaan vaappuun. Ja niille kaloille, jotka komeilevat täytettyinä isännän huoneen seinällä, Super Shad on vastustamaton.
Jos kalastetaan suuria kaloja tummissa ja sameissa vesissä, ja jos kalat ovat ärhäköitä, tarvitaan myös muuta kuin pelkkää uistimen liikettä kalojen herättämiseksi. Tarvitaan jotain poikkeuksellista. Rattling rapala, rattling fat rap ja down deep rattling fat rap. Siinä on verraton valikoima ääntä synnyttäviä rapaloita, jotka takaavat salavan nopeita iskuja syvyyksien hirviöiltä. Rattling rapaloissa ääni yhdistyy houkuttelevaan liikkeeseen. 2 uistimen sisään rakennettua kaikukammiota lisää äänen tehoa. Tämä kiihottava reminä vetää kuuleensa petokalan kauempaakin huolimatta siitä, millainen on näkyvyys. Rattling rapalat ovat kaksinkertaisesti muovista tehtyjä, kestäviä uistimia, jotka lentävät pitkälle ja houkuttelevat suurissa vesissä kuhaa ja lohta. Jos on tarve päästä tosi syvyyksiin, missä todella suuret ja kesyttömät kalat piileskelevät, on aika kokeilla down deep rattling rapia. Se on fat rapin erikoismuunnos, joka on suunniteltu todellisille kilpakalastajille. Ylisuuren uintilevyn ansiosta se sukeltaa aina 6 metriin asti. Jos halutaan päästä vieläkin syvemmälle, voidaan vavan kärki työntää veteen, jolloin päästään 7,5 metrin syvyyteen. Down deep rattling rapia on saatavana laaja valikoima, josta löytyy varmasti jokaiselle kalamiehelle sopiva malli. Laaja mallivalikoima on osa Rapalan perinnettä, joka aloittivat Rapala Original ja Countdown ja joka jatkuu läpi Fat, Shad ja Rattling uistimien. Kun valitset mitä tahansa Rapalaa, voit aina valita juuri ne värit, painot ja uintiominaisuudet, jotka sopivat juuri sinun tarkoituksiisi. Rapala Fat Rapin, Shad Rapin ja koko Rattlin sarjan uintilevyssä on avorengas. Siihen voit tehdä perinteisen kalamiehen solmun tai muita solmuja, mutta jotta saisit kelluvan rapalan tai jatkorapalan parhaat puolet esiin, sinun kannattaa käyttää Rapalan omia solmuja. Koska rapalat ovat niin tehokkaita, ovat ne ilman muuta kovassa käytössä. Sen vuoksi on syytä tarkistaa aika ajoin niiden uinti vedessä vaikkapa veneen vieressä. On varmistauduttava siitä, että uistimen liike on suora. Uintiliike on helppo korjata pienellä pihdeillä. Jos rapala puoltaa vasemmalle, käännetään rengasta varovasti oikealle. Jos se puoltaa oikealle, käännetään rengasta vasemmalle. Sitten tarkistetaan vielä, että rengas on suorassa runkoon nähden. Koe uitetaan ja jälleen rapala on valmis uusiin koitoksiin. On muistettava, että rapalan menestyksen salaisuus on liikkeen täsmällisyys. Kokeilu ja korjailu silloin tällöin pitää rapalat käyttökunnossa vuosi vuoden jälkeen. Aivan kuten totesi Josse Syrjäseudun suomalainen, jonka balsapuisesta vieheestä tuli koko maailman kalamiesten legenda. Alusta alkaen vanha herra Rapala piti kiinni siitä, että hänen uistimensa olivat käsityönä veistettyjä, juuri oikeita mittasuhteiltaan ja vesialtaassa testattuja. Niillä on pakko saada kalaa, hän sanoi. Onhan hänen nimensä niissä jokaisessa. Ja on vielä tänäkin päivänä. Rapala.